朝起きてまずコーヒーがかみさんが入れてたらそれ飲むんですけど、入ってなかったら自分でコーヒーを入れて、それが約10時頃ですね。朝起きて、それでコーヒー入れて12時頃から絵に入ります。事務所が家の中にあって車庫の上になってますから。Eli no, aamulla yleensä herään siinä 9 maissa ja pistän kahvia tulemaan, tai jos vaimo on keittänyt, niin juon sitä. Ja siinä 10 maissa suunnilleen näin. Ja 12 mennessä olen sitten siinä kunnossa, että voin ruveta piirtämään. Ja minulla on tosiaan kotini yläkerrassa on toimisto, että menen sitten sinne yleensä piirtämään. 食事は大体2回ですね。昼と夕方6時頃で、ずっと仕事して夜中の12時に大体やめて、それからお風呂入ってでまた次のもう外に出れないです。Ja no, siinä sitten jatkan piirtämistä sen yleensä 2 kertaa jossain sinne päivällä joskus ja 6 aikaa sitten illalla. Ja yleensä jatkan töitä siihen 12 asti illalla ja menen sen jälkeen kylpyyn ja nukkumaan sitten kaikki seuraava päivä. Eli tässä on vähän sellaista, että ei sinne oikein ehdi hirveästi kotoa lähteä.